Mikä on elämän tarkoitus? Miksi olen täällä? Kaikki näyttää niin turhalta. Kaikki mitä yritän, valuu hukkaan. Tunnelin päässä ei näy valoa. Tuntuu, että vajoan vain syvemmälle ja syvemmälle. Jumala, missä sinä olet? Minä etsin ja etsin, mutta en löydä. Lintu, häkkiin sidottu, ikuisesti ku kahlittu, vainko kalterit häkinnään, jäänkö ainaiseksi pimeään. Vapauteen päästä tahtoisin, lentää siivin pontavin, mut kalterit nää, lentämisen estää. Mukaan lentää saan, mutta vapaus tuo pelottaa. Onko siellä joku, joka kannattaa? Jos olemassa oot ja kuulet mua, käsisi suo mun turvautua. Käsisi kantaviin ainaisiin, nyt nojata tahdon. Rakas taivaan isä, anna isän tulla takas kotiin. Auta äitiä ja isää rakastaan taas uudelleen. Sydämeni on rikki. Se vuotaa kuiviin. Muistan lapsuuteni. Siellä sinä olit. En halua sieltä pois. Sinne jään. Kipuni on syvä. Se raastaa sydäntäni. En saa sitä pois, vaikka kuinka yritän. Minne voin mennä? Missä sinä olet? Minä olen nyt tässä. Olethan uutta luonut. Rakkaus on kärsivällinen. Rakkaus on lempeä. Rakkaus ei koskaan katoa. Rakkaus ei kadehdi. Ei kersku.
ei etsi omaa etuaan. Ei katkeroidu. Ei muistele kärsimänsä pahaa. Ei iloitse vääryydestä, vaan totuuden voittaessa. Kaiken se kestää. Kaikessa uskoo. Kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan katoa. Niin pysyvät nämä kolme. Usko, toivo ja rakkaus. Mutta suurin niistä on rakkaus.